olemme viettäneet joulua, Jeesuksen syntymäjuhlaa. Muistat, että Jeesus syntyi pienessä Betlehemin kaupungissa, jonne Maria ja Joosef olivat joutuneet lähtemään verotusta varten keisarin määräyksen vuoksi. Muistat myös, että Jeesus syntyi eläinten suojassa, tallissa, koska heille ei ollut tilaa majataloissa. Niinpä Jeesuksen ensimmäinen sänkykin oli seimi, eläinten ruokakaukalo. Loppiaista vietetään melko pian joulun jälkeen, 6. päivänä tammikuuta. Monet ajattelevat sen tarkoittavan joulun loppumista, ja usein joulukuusi viedäänkin loppiaisen jälkeen pois. Mutta loppiaiseen liitetään myös Raamatun kertomus Matteuksen evankeliumista, joka alkaa näin. Kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, tuli Jerusalemiin idästä tietäjiä. He kysyivät, missä se juutalaisten kuningas on, joka on syntynyt? Me näimme hänen tähtensä nousevan taivaalle ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme. Nyt tämän kertomuksen aikaan Jeesus, Maria ja Joosef ovat edelleen Betlehemin kaupungissa. Raamattu ei kerro tästä ajasta kovin tarkasti, mutta varmaan he siirtyivät tallista heti johonkin taloon, kun sinne tuli tilaa. Muut matkustajat olivat lähteneet kotimatkalle, mutta Maria, Joosef ja Jeesus jäivät vielä Betlehemiin. Pienen vauvan kanssa ei olisikaan ollut helppo matkustaa niin pitkää matkaa takaisin Nasaretiin, kotikaupunkiin. Siis kun Jeesus syntyi, näkyi taivaalla uusi tähti. Jossain idässä oli tietäjiä, jotka näkivät tämän uuden tähti-ilmiön. He tiesivät sen olevan merkkinä uuden kuninkaan syntymisestä ja halusivat lähteä katsomaan tuota uutta kuningasta. Raamattu ei kerro, kuinka monta tietäjiä oli, eikä sitäkään, mistä sieltä idästä he tulivat. Matka on voinut kestää viikkoja tai kuukausia tai jopa vuosia, mutta tähti johdatti heitä ja he kulkivat kohti Juudean maata. Kauan kuljettuaan, viimein he saapuivat Jerusalemin kaupunkiin ja kyselivät siellä uuden kuninkaan olinpaikkaa. Varmaan he arvelivat uuden kuninkaan olevan kuninkaan palatsissa. Kuullessaan uudesta kuninkaasta kuningas Herodes pelästyi. Hän halusi itse olla aina kuninkaana eikä halunnut, että tulisi ketään uutta kuningasta. Herodes kutsui luokseen oman maansa viisaat ja tiedusteli heiltä, missä uuden kuninkaan, Messiaan, oli määrä syntyä. Betlehemissä, he sanoivat. Niin on ennustettu, profeettojen kautta. Silloin Herodes kutsui luokseen itämaan tietäjät ja otti heiltä juurta jaksain selville, milloin tähti oli tullut näkeviin. Sitten hän lähetti heidät Betlehemiin ja sanoi, menkää sinne. Ottakaa asiasta tarkka selko. Kun löydätte lapsen, tulkaa ilmoittamaan minulle, että minäkin voisin tulla kumartamaan tuota kuningasta. Mutta mielessään hän salaa ajatteli, kunhan saan selville, missä tuo uusi kuningas on, lähetän sotilaani surmaamaan hänet. Kukaan muu ei saa tulla kuninkaaksi. Tietäjät lähtivät jatkamaan matkaa. Tähti kulki heidän edellään. Ja se pysähtyi sen paikan yläpuolelle, missä Jeesus lapsi oli. Tietäjät valtasi suuri ilo. He menivät siihen taloon ja näkivät lapsen ja hänen äitinsä Marian. Silloin he maahan heittäytyen kumarsivat lasta ja avasivat arkkunsa ja antoivat hänelle kalliita lahjoja, kultaa, suitsuketta ja mirhaa, lahjoja, jotka sopivat kuninkaalle. Yöllä unessa Jumala varoitti tietäjiä palaamasta Herodeksen luo. He menivät toista tietä takaisin kotimaahansa. Tietäjien lähdettyä Herran enkeli ilmestyi unessa myös Joosefille ja sanoi, nouse,
ota lapsi ja hänen äitinsä mukaasi ja pakene Egyptiin. Pysy siellä, kunnes käsken sinun palata. Herodes aikoo etsiä lapsen käsiinsä ja surmata hänet. Joosef heräsi unestaan, otti heti yöllä mukaansa Jeesuksen ja Marian ja lähti kulkemaan kohti Egyptiä. He eivät siis voineetkaan palata kotiinsa Nasaretiin, niin kuin olivat suunnitelleet pian tekevänsä. Taas heidän suunnitelmiinsa tuli suuri muutos. He joutuivat elämään pakolaisena vieraassa maassa Jeesuksen varhaiset vuodet. Mutta nytkin Jumala piti heistä hyvää huolta. Sitten kun Herodes oli kuollut, Herran enkeli ilmestyi Egyptissä Joosefille taasen unessa ja sanoi, nouse, ota lapsi ja hänen äitinsä mukaasi ja palaa Israelin maahan. Ne, jotka halusivat surmata lapsen, ovat kuolleet. Joosef heräsi, herätti Maria ja Jeesuksen. Nyt saamme viimein lähteä kotimatkalle. Voi kuinka jännittävää ja mukavaa. Varmaan Maria ja Joosef olivat kertoneet Jeesukselle kotimaastaan, Israelista ja pienestä Betlehemin kaupungista, jossa Jeesus oli syntynyt. Mutta nyt Jeesus viimein näkisi kodin ensimmäistä kertaa. Saatuaan vielä unessa ohjeet, Joosef toi heidät Nasaretin kaupunkiin. Jumala tiesi tämänkin jo ennakkoon. Profeetat olivat ennustaneet, että Jeesusta tullaan kutsumaan myös nimellä Nasaretilainen. Ja näin juuri tapahtui. Myöhemmin, kun Jeesus kasvoi aikuiseksi, Jeesusta kutsuttiin Jeesus Nasaretilaiseksi. Mutta se onkin jo toinen kertomus. Tietäjien hämmästyslauluun voit toki yhtyä, jos haluat. Tietäjille tahtoinen ilmestyi.